Mua sattuu vieläkin jalkaa. Hyvä, kun ei oo kouluun. Sattuuko sua vieläkin jalkaa? Sattuu pikkasen. Mennään. Koira on vieläkin nukussa. Niinpä. Mennäänkö? Ovi kiinnitty. Se on hyvä. Oota mua. Kun ne pääsee. Hei, milloin me saamme siihen? Ollaanko me täällä? Niinpä. Syömään. Ouch. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta, äiti. Hyvää huomenta. Okei. Syökkä vain. Kiitos, äiti.